Pariisin autonäyttelyn myötä Land Rover sinetöi oman muutoskautensa. Defender on ollutta ja mennyttä, ja nyt kulmikas vuodesta 2005 tuotannossa ollut Discovery, nykyisessä viimeisessä muodossaan Discovery 4, loppuu ja muuttuu uudeksi Discoveryksi, joka näkyy taustalla. Heti ensinnäkemältä on selvää, että suuria muotoilullisia eroja, paljon pyöreämpää linjaa, ja siten ehkä hän näyttää uuden Land Roverin linjaa. Auto on lähes 5-metrinen, silti se on keventynyt 480 kiloa. Se on 7-paikkainen, mikä näkyy todella kookkaana peränä. Möhköperän myötä kyllä tavaratilaakin löytyy 1230 litraa runsaat, joten muodot on sitä kautta perusteltuja. Täytyy kuitenkin sanoa, että vanha Discovery 3 ja 4 olivat äärimmäisen aikaa kestäviä superpersonaalisia autoja, mitkä kuvasi se, niin kuin Land Roverin sellaista työkalumaisuutta enemmän kuin hyvin. Nyt tämän auton myötä Land Rover on selvästikin nyt päätöksen, että nyt on uuden aika, mutta veikataan, että Discovery 4:sta on tulossa ehdoton tulevaisuuden klassikko.